Mä en tiedä, kuinka mä näihin osaan musiikit joskus ottaa, mutta kyllä nekin tulee talven aikana. Ja toi komea puu. Ja kuningas Vilja tuolla kukkii ja tuoksuu toi valkoinen. Mä en tiedä, koska mä oon laittanut noi tohon, mutta se oli oikein kiva yllätys. Mhm. Oi. Sitten kun mä oon vähän kovempi, niin sitten kiivetään ja taas noita alauksia nyt mennyt sahoilla pois.